omassa työssä. Täällähän se päällikkö sitten pistää puuteria. Voitko lopettaa? Mikä se oli? Se oli manageri, mutta voitko lopettaa? Tiedätkö miltä tämä tuntuu? Mikäs sä olet? Oletko se päällikkö edes? Olen. Mikä päällikkö? Mun päällikkö? Olen. Sun päällikkö. Mun päällikkö. Sun esimies. Mennäs nyt. Noniin, moi moi. Älä ottaa kamera. No niin, ota ja mene kokonaan pois. Valmistauduttiin siinä Heikin kanssa niin illan juhliin. Ja se kuvaili siinä illan tapahtumia samalla. Että se on vähän semmoinen, että se tykkää kuvailla paljon ja vähän kiusaskin mua jo siinä. Mutta oli tosi kivat fiilikset ja odotettiin illan juhlia kyllä paljon. No niin, onko hyvä? Oikein. Okei, ollaanko me valmiita? Kyllä mä luulen. Täytyy sammutella valot. Mulla oli pieni semmoinen jopa normaali.